Pekka, ensimmäinen kotiottelu takaan. Minkälaista oli fiilikset? Hieno ilta kaiken kaikkiaan. Tiedettiin, että tulee hyvin yleisöä, on laadukas vastustaja. Taisteltiin hienosti. Jätettiin kyllä aika hyvä muistijälki tuonne kaukaloon. Ja vastustajalta varmasti saatiin vastustajan kunnioitusta tuossa pelin aikana paljon. Ja kaiken kaikkiaan niin kuin koko viikonloppu on ollut hyvä, että ollaan pystytty niin kuin osoittamaan, että pystytään pelaamaan hyvää jääkiekkoa ja tästä on hyvä jatko. Minkälainen ottelu oli pelillistä? Ainakin maaleja tuli vuorotahtiin molemmista. Joo, tietenkin se, että johtoasemassa pelaaminen, niin se ei ole aina helppoa. Ollaan puhuttu sitä ja toki se vaatii kokemuksia. Ja melkein niin kuin onnistuttiin siinä, mutta vähän jäi piippuun ja tietenkin, että aina kun pääsit johtoon, niin sitä pitäisi pystyä vaan sitten varjeleen tuossa, että aika nopeasti tuli ne kuitit aina, mutta ei se mitään, se on tämmöistä välillä tämä jääkiekko. Mutta tästä on hyvä jatkaa seuraavaa ottelua kohta. On erittäin hyvä lähtökohta niin kuin tulevalle viikolle, että kuitetaan huomenna ja sitten ensi viikolla taas kaksi kovaa peliä. Mutta on hyvä meininki joukkueessa. Hyvä, kiitos. Kiitos.